Tervepä terve ja tervetuloa Musiikin suunnan virtuaalifoorumiin minunkin puolestani. Foorumi on oma osoituksensa siitä, että keväällä 2020 alkanut koronapandemia on vaikuttanut tutkijoiden toimintaan merkittävästi. Siinä missä konferenssimatkailu on ollut arkea tutkijoille viime aikoina, eksotiikan nälkäänsä on saanut ruokkia lähinnä vilkuilemalla kollegojen kirjahyllyjä, työhuoneita ja muita etätyöpisteitä. Puheet koronapandemian aiheuttamasta digiloikasta on syytä suhteuttaa pitkäaikaisempiin muutoksiin mediakulttuurissa. Eritoten niin sanottujen älypuhelinten yleistyminen 2010-luvulla on muuttanut sekä mediasisältöjä että niiden kulutusta. Eikä kysymys ole vain viihteellisistä sisällöistä. Digiloikan ohella puhutaan totuuden jälkeisestä ajasta ja sosiaalisesta mediasta tiedonlähteenä. Some-influenssereita, eli sosiaalisen median epävirallisilla kanavilla mielipiteitään esittäviä vaikuttajia, on nykyään joka nurkalla influensserisanan kulkutautimielle yhtymistä huolimatta. Samalla sosiaalisen median seuraamisesta älypuhelimen avulla on tullut olennainen osa nuorten sosiokulttuurista olemista. Tällä on kytköksensä kirjalliseen lukutaitoon, jos kohta rappiohuolen ohella voi pohtia sitä, että miten uusien välineiden avulla voisi kenties motivoida nuoria lukemaan. Yhtä lailla avoin kysymys on, missä määrin mediakulttuurin muutos vaikuttaa julkisin varoin rahoitetun tutkimuksen kolmanteen tehtävään. Tuleeko tieteen popularisoinnista lyhyiden somevideoiden tuotantoa? Viime vuosina on ryhdytty puhumaan ja kirjoittamaan myös sellaisesta suuntauksesta kuin audiovisuaalinen etnomusikologia. Audiovisuaalista mediaa on toki hyödynnetty musiikin tutkimuksessa jo vuosikymmeniä. Joka tapauksessa esimerkiksi International Council of Traditional Music -järjestössä tutkimussuuntaukselle omistautunut ryhmä on perustettu 2015. Etnomusikologisten elokuvien tekemistä on teoretisoitu viimeistään 1980-luvulta lähtien, ja varhaisempaa materiaalia aihepiiristä löytyy muun muassa visuaalisen antropologian alalta. ICGM-ryhmän julkilausumassa sen tehtäväksi on määritelty audiovisuaalisen median tarjoamien mahdollisuuksien tarkastelu tutkimuksessa, perinteen varjelussa ja tiedonvälityksessä. Tämän kolmijaon pohjalta voi tarkastella myös Musiikin suunnan virtuaalifoorumia osana audiovisuaalista etnomusikologiaa. Tällöin kysymys on ensiksikin siitä, miten audiovisuaalista mediaa hyödynnetään virtuaalifoorumissa ja millaisia metodologisia, eettisiä oletuksia asiaan liittyy. Toiseksi huomion kohteena on audiovisuaalisuuden suhde perinteiden ja käytäntöjen säilyttämiseen ja kenties jopa elvyttämiseen. Kolmanneksi tarkastelun keskiössä on se, miten audiovisuaalinen media voi toimia tutkimustulosten ensisijaisena jakeluvälineenä, eikä vain havainnollistavana lisänä. Musiikin suunnan virtuaalifoorumin ensimmäisessä osassa on 4 esitelmää. Pekka Grunov käsittelee Venäjän etnisten vähemmistöjen musiikkia YouTubessa. Hanna-Mari Riihimäki, laulaja lauluntekijä Alman musiikkivideoita. Teemu Vakkilainen, länsimaisen populaarimusiikin harmoniaa. Ja Anne Tarvainen, refluksia sairastavien laulajien sooma-esteettisiä kokemuksia. Grunov, Riihimäki ja Vakkilainen nojaavat kirjalliseen ilmaisuun, eli esitelmät edustavat tavanomaista tieteellisen raportoinnin muotoa. Audiovisuaalista sisältöä niissä ei itsessään ole, mutta Grunovin ja Riihimäen lähdeluetteloissa on käsiteltyjen esimerkkien verkko-osoitteet.
Vakkilaisen lähteisiin sisältyy puolestaan Vimeo-palvelussa saatavilla oleva tutkimuksellinen videotiedosto. Tarvaisen esitelmä sen sijaan on audiovisuaalinen sikäli, kun siinä yhdistyvät puhe ja kirjoitus. Tervetuloa kuuntelemaan esitelmääni Samaan tapaan kuin konferenssiesitelmissä yleensäkin. Kaikissa esitelmissä on lisäksi vielä vuorovaikutteinen ominaisuutensa kommenttikentän muodossa, ja ovatpa esitelmöijät muutamiin kommentteihin vastanneetkin. Esitelmien teknisten valintojen perusteella audiovisuaalisen etnomusikologian käsitteellisiä, metodologisia ja eettisiä lähtökohtia voi pohtia eritoten puhutun ja kirjoitetun kielen erojen osalta sekä suhteessa tutkimusaineistojen käsittelyyn. Yleisemmällä tasolla esitelmien muotoja voi tarkastella suhteessa käsityksiin audiovisuaalisuudesta ja etnomusikologiasta. Kysymykset kielestä ja audiovisuaalisuudesta johtavat edelleen epistemologiseen aprikointiin etnomusikologisen tiedon luonteesta. Millaisiin aineistoihin ja aistihavaintoihin tällaisen tiedon tuotanto nojaa? Kuten ilmaisu audiovisuaalinen etnomusikologia osoittaa, ihminen ei joko katso tai kuuntele, vaan katsoo ja kuuntelee, ja koskettelee, haistelee, maistelee ja tasapainoilee. Musiikin suunnan virtuaalifoorumissa sanallinen ilmaisu ja verkko-osoitteiden kohteet pysyttelevät audiovisuaalisuuden rajoissa. Vaikka äkkiäkös tutkimusasetelmaan lisäisi ne fyysiset ympäristöt, joissa mediasisältöjä enemmän tai vähemmän ergonomisesti katsotaan ja kuunnellaan. Sikäli kun audiovisuaalisen etnomusikologian ytimessä on audiovisuaalinen media eri muodoissaan, olennaisempaa on puntaroida kyseisten muotojen epistemologisia vivahteita. Mediamuotojen ja aistihavaintojen ohella on syytä kiinnittää huomiota myös viestinnän väistämättömään multimodaalisuuteen. Kirjoitetulla tekstillä on sanallisen sisältönsä lisäksi aina myös graafinen ulkoasunsa. Puhujilla ja laulajilla yksilöllinen äänensä ja audiovisuaalisessa mediassa on vaivatonta yhdistellä näitä kaikkia. Keskeistä onkin tarkastella kulloisiakin yhdistelmiä. Tässä suhteessa audiovisuaalisella etnomusikologialla on yhteytensä elokuva ja muun audiovisuaalisen median musiikin tutkimukseen, etenkin sen kulttuurin tutkimukselliseen haaraan. Kysymys on tällöin kulloisenkin äänelliskuvallisen yhdistelmän tarjoamista tulkintamahdollisuuksista ja niiden edellytyksistä. Ranskalainen elokuvamusiikin ja äänenteoreetikko säveltäjä Michel Chion toteaakin tähän liittyen, että erillistä ääniraitaa ei ole olemassa muuten kuin ahtaan teknisessä mielessä. Hänen mukaansa olisikin osuvampaa puhua ja kirjoittaa audiovisiosta sekä kuvan ja äänen välisen illusorisen yhteyden hyväksyvästä audiovisuaalisesta sitoumuksesta. Virtuaalifoorumissa Riihimäen huomiot kahdesta pop-artisti- ja musiikintekijä Alman musiikkivideosta kytkeytyvät tällaiseen tutkimusotteeseen. Yksi analyysin kohteista on tanssi. Niihin liittyen hän toteaa, että tanssijoiden ja artistin väliseen kontrastiin sitoutuu niin muokattu ja luonnollinen ääni, outo ja normaali ulkomuoto ja kehon liikkeet kuin kaikesta tästä muodostuva poliittinen sanomakin. Audiovisuaalisten sitoumusten tarkastelussa tanssi ja ruumiillinen liike yleisestikin on hyödyllinen huomion kohde siksi, että se pakottaa pohtimaan äänellisten ja kuvallisten ärsykkeiden kineettistä modaliteettia. Kysymys on yhtäältä siitä, miten samastuttavia kulloisetkin liikkeet ovat, mutta toisaalta siitä, kuinka uskottava liikkeen mukamas tuottama ääni on, tai toisinpäin, kuinka uskottava äänen mukamas tuottama liike on. Audiovisuaalisen etnomusikologian edustajat ovat tehneet enimmäkseen kenttätyöelokuvia, kuten brittiläinen etnomusikologi ja elokuvan tekijä John Bailey asian ilmaisee. Lähtökohtaisesti kysymys on etnografisten dokumenttielokuvien tekemisestä. Tämä ei silti sulje pois audiovisuaalisten sitoumusten tarkastelua, sillä mikäli kenttätyötallenne muuttuu kenttätyöelokuvaksi vasta jälkituotannossa eli editoimalla, ovat etnomusikologisten elokuvien audiovisuot enemmän tai vähemmän harkittuja ja tavalla tai toisella manipuloituja. Etnomusikologisiin kenttätyöelokuviin ja etnografisiin dokumentteihin liittyen Grono vesittää
virtuaalifoorumiartikkelinsa lopussa ajatuksia herättävän huomion vähemmistöryhmien jakamista musiikillisista YouTube-videoista eräänlaisena tee se itse etnomusikologiana. Hän ei artikkelissaan nojaa suoraan mihinkään määritelmään etnomusikologiasta, mutta huomionsa yhteydessä käsittelemänsä esimerkki tsetšeenialaisesta juhlasta vihjaa musiikkiantropologiseen suuntaan. Käsivaralta kuvatussa videossa 7 naisen ryhmä laulaa, soittaa ja tanssii tapaan, jonka monet yhdistänevät kyselemättä termeihin kansanmusiikki ja perinnemusiikki. Olosuhteiden ja esiintyjien asenteen perusteella Gronov otaksuu, että videon on kuvannut joko yksi ryhmän jäsenistä tai läheinen tuttava, mahdollisesti älypuhelimella. Esimerkki olisi tällöin tietyn musiikillisen yhteisön jäsenten itse tuottama etnografinen tallenne yhdestä esitystilanteesta tai sen osasta. Näin ollen videota voisi pitää esimerkkinä myös osallistavasta tutkimusotteesta. Gronov huomauttaa eritoten hää- ja tanssivideoiden suuresta määrästä ja painottaa häiden merkitystä perinteen jatkuvuudessa. Hänen mukaansa videoissa onkin usein musiikki- ja tanssiesityksiä autenttisessa kontekstissa. Toteamukset kytkevät ilmiön suoraan ICTM-tutkimusryhmän määrittelemiin audiovisuaalisen etnomusikologian tehtäviin nimenomaan perinteen säilyttämisen, jatkuvuuden ja elvyttämisen osalta. Tutkimusryhmän konferenssien ja julkaisujen perusteella sen jäsenten tuotokset ovat itse asiassa enimmäkseen tutkijoiden itsensä tuottamia etnografisia dokumenttielokuvia. Kysymykset autenttisuudesta ja perinteen säilyttämisestä ovat etnomusikologeille tuttuja jo vuosikymmenten takaa. Ylenpalttista intoa katoavien perinteiden säilyttämiseen ja pelastamiseen on pidetty suorastaan etnomusikologian ja antropologian perisyntinä, sillä tällöin tutkija yleensä asettaa omat arvostelmansa ja etukäteistulkintansa sekä perinneyhteisöjen mielipiteiden että yleisen kulttuurisen muutoksen edelle. Nämä ongelmat ovat nousseet uudelleen esille Yhdistyneiden kansakuntien koulutus-, tiede- ja kulttuurijärjestö Unescon kulttuuriperintölistoilla. Kun tietty ilmiö halutaan listoille, on hakemusta tuettava videotallenteella. Unescolla ei ole yksiselitteisiä ohjeita videoiden toteutukseen, mutta hakemuksia käsittelevässä muistiossa videoiden toivotaan olevan moniulotteisia ja kontekstualisoivia, eikä turistikohteiden mainoksia, sekä käsittelevän normaaleja tilanteita ja tavallisten yhteisön jäsenten osallistumista toimintaan. ICTM-tutkimusryhmään kuuluva brittiläinen etnomusikologi Barley Norton huomauttaa kuitenkin, että koska hakemusten jättö on valtioiden vastuulla, osallistavuus voi aiheuttaa ylimääräisiä jännitteitä yhteisöjen ja valtarakenteiden välillä. Erityisesti vähemmistöjen omaehtoista toimintaa saatetaan valtionhallinnossa pitää jopa vaarallisena. Pelkän videon perusteella osallistavuudesta voi olla lisäksi hankala päätellä mitään. Ovatko perinneyhteisöjen edustajat olleet itse suunnittelemassa ja tekemässä tallennetta, vai onko heitä esimerkiksi vain haastateltu pintapuolisen suostumuksen saamiseksi? Norton toteaa lisäksi, että lavastetut televisioesiintymiset saattavat lopulta olla edustavampia esimerkkejä nykykäytännöistä kuin syrjäkylillä kuvatut kansanlauluvideot. Samat ongelmat liittyvät myös tsetšeenialaiseen juhlaan. Onko tallenne mahdollisesti yksi monista saman kappaleen toisinnoista? Onko sitä tai esitystilannetta manipuloitu muuten? Epäselväksi lisäksi jää, millainen tutkimuskysymys tallenteen tuottamista on mahdollisesti ohjannut. Jos mikä tahansa musiikillinen tee se itse tallenne on etnomusikologiaa, eivätkö silloin Alman musiikkivideoiden kaltaiset tuotokset ole myös? Tietyn musiikillisen yhteisön jäsenet ovat nekin itse tehneet. Gronovin tavoitteena on ollut yhtäältä sen selvittäminen, millaisia mahdollisuuksia YouTube tarjoaa etnomusikologiselle tutkimukselle. Tarkastelunsa tulosten hän toteaa viittaavan siihen suuntaan, että YouTubesta on tullut käyttökelpoinen lähde etnomusikologiassa, vaikkakin ongelmana on hyvin heikko metadata. Gronov huomauttaa vielä erikseen tiukasta valtiollisesta sääntelystä ja valvonnasta esimerkiksi ja juuri Tšetšeniassa. Miten lie siis käynyt tsetšeenialaisen juhlan naisille? Gronov ei asiaa kommentoi, mutta videosta esitettyjen kommenttien perusteella esitykseen on suhtauduttu jopa konservatiivisella kiihkolla. Ajatus YouTube-videoista tee se itse etnomusikologiana kaipaa vielä tarkempaa pohdintaa suhteessa tallennukseen ja analyysiin. Tällöin esiin nousee jälleen etnomusikologian määrittely. Onko se etupäässä kansanomaisten ja ulkoeurooppalaisten
musiikillisten käytäntöjen etnografista musiikkiantropologiaa vai kaikenlaisen musiikin kulttuurista tutkimusta? Musiikkiantropologit korostaisivat YouTube-videoiden autenttisia konteksteja, mutta etnografiseksi tutkimusasetelman vääntäminen on metodologisesti ja eettisesti hankalaa. Kulttuurin tutkijat olisivatkin tukevammalla pohjalla keskittyessään analysoimaan videoita tiettynä aikana, tietyssä paikassa, tiettyjen olosuhteiden vallitessa tuotettuina ja kulutettuina mediaesityksinä. Itse asiassa Gronovinkin tarkastelu on lähempänä jälkimmäistä otetta. Lähestyipä YouTube-videoita ja muuta audiovisuaalista mediamusiikkia antropologis-etnografisesti tai mediakulttuurin tutkimuksellisesti. Oma kysymyksensä on vielä, miten välinettä voisi käyttää hyväksi tutkimustuloksista raportoitaessa. Näiltä osin virtuaalifoorumin 4 ensimmäistä esitelmää viittaavat 3 suuntaan. Gronov ja Riihimäki tarjoavat lukijalle mahdollisuuden tutustua analysoituun aineistoon. Tarvainen on tallentanut oman puheenvuoronsa videolle ja Vakkilainen hyödyntää toisenlaista tutkimuksellista videota lähdeaineistonaan. Kyseinen video on brittiläisen musiikintutkija Philip Taggin tekemä, ja siinä hän kyseenalaistaa tonaalisuutta koskevan euroklassisen terminologian yleispätevyyden. Häntä itseään ei nähdä eikä kuulla, vaan tallenteessa ääni- ja videoesimerkkejä on höystetty sointuastemerkinnöin sekä sanallisin selityksin. Audiovisuaalisen median erityisyys korostuu siinä, että yleisöllä on mahdollisuus seurata analyysiä tosiasiallisten äänitteiden soidessa. Koska analyysi kohdistuu harmoniaan eikä esimerkiksi sointiin, päätelmät olisi kuitenkin mahdollista esittää myös vakiintuneessa kirjallisgraafisessa muodossa juuri euroklassisen nuottikirjoituksen avulla. Toki tämä rajaisi yleisön niihin, jotka moista symboliikkaa ovat opetelleet lukemaan. Tarvaisen esitelmä on kirjaimellisesti puheenvuoro, eli sisällön yksityiskohdat ovat saatavilla vain kuunnellen. Ketterät tutkijat voivat toki selata videolla näkyvät muistiinpanot pikakelauksella tai tässä tapauksessa pikaklikkailulla. Siirtymäkohdissa havaittavat erot äänenvoimakkuudessa paljastavat, että puhetallennetta on muokattu. Esitelmän aihe, eli refluksikolaulajien keholliset kokemukset, voi herättää odotuksia siitä, että asiaa havainnollistetaan myös äänellisesti. Tallenteella ei kuitenkaan kuulla esimerkkejä, eikä Tarvainen muuntele ääntään tarkoituksellisesti. Audiovisuaalisen median tarjoamia mahdollisuuksia tutkimustulosten jakelussa onkin syytä pohtia suhteessa tutkimusasetelmaan ja ongelman asetteluun. Millaisia ovat ne tutkimuskysymykset, jotka edellyttävät audiovisuaalisen median käyttöä raportoinnissa? Milloin audiovisuaalisuudesta tulee välttämätön osa argumentaatiota, eikä vain ilmiön havainnollistamisen apuväline? Etnomusikologisen elokuvan teoretisoinnussa etnografisen tutkimuksen periaatteet asetetaan usein kaupallisten ja taiteellisten dokumenttielokuvien lähtökohtia vastaan. Tällöin keskiöön nousee refleksiivisyys ja tuotantoprosessin läpinäkyvyys, ja miksei myös läpikuultavuus. Kysymys on toisin sanoen ensiksikin siitä, että lopputuloksessa tutkijan ja muiden osallistujien vuorovaikutus on tavalla tai toisella läsnä. Toiseksi audiovisuaalisen toteutuksen reunaehtojen olisi käytävä ilmi. Tämä ei tarkoita niinkään autenttisuuden kyseenalaistamista, vaan pikemminkin sen pohtimista, miten tallennus vaikuttaa tilanteeseen ja osaltaan luo käsityksiä autenttisuudesta, sekä miten yleisemmät historialliset, kulttuuriset ja esteettiset tekijät läpäisevät elokuvallista dokumentaatiota. Audiovisuaalista ja etenkin vuorovaikutteista mediaa on helppo käyttää rahoitushakemuksissa kirstunvartijoiden höynäyttämiseen, innovatiivisuuden, impaktin ja digitalisaation korulausein tuettuna. Kestävän kehityksen nimissä voi toki painottaa välineen etuja tiedeyhteisön ulkopuolelle viestittäessä. Niin kutsutun soveltavan etnomusikologian piirissä osallistavia yhteistuotantoja on puolustettu 2 syystä. Ne taltioivat tietyn yhteisön toimintaa yhteisölle itselleen ja ainakin osin myös yhteisön ehdoilla, ja niiden avulla yhteisö voi kerätä varoja omiin tarpeisiinsa. Kysymys erityisestä audiovisuaalisesta argumentoinnista jää silti edelleen ratkaisematta. Ehkäpä apua tarjoutuu vuorovaikutteisuutta ja multimodaalisuutta korostavasta ludomusikologiasta, eli tietokonepelimusiikin tutkimuksen vähitellen kasvavalta alalta.
Myös taiteellisella tutkimuksella saattaisi olla jotain tarjottavaa. Tällöin tosin tee se itse etnomusikologian ongelmat toistuvat, sillä mikäli jokainen musiikkipeli tai taideteos on tutkimusta, mihin esimerkiksi etnomusikologiaa enää tarvitaan? Olisiko sittenkin niin, että kysymys erillisestä audiovisuaalisesta argumentaatiosta ei ole järin mielekäs? Audiovisuaalinen media tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia ilmiöiden havainnollistamiseen, mutta sen tuskin tarvitsee olla ristiriidassa kirjallisen tutkimusraportin kanssa. Tutkimusraporteilla on konventionsa ja draaman kaarensa siinä missä sepitteellisillä ja dokumentaarisillakin elokuvilla. Eikä moinen standardisaatio tarkoita, että kyseiset tarinat olisivat huonoja tai vääriä. Jos tutkijalla on mahdollisuus esitellä tuloksiaan useammalla välineellä, häntä kai voi pitää vain onnekkaana. 2 riviä julkaisuluetteloon yhdellä iskulla tai puolella toista. Kiitos.